olet käynyt varsin monissa kilpailussa. Olet soittanut näissä Leevi-Marjatta pianokilpailussa jo parin otteeseen aiemmin ja sitten sulla on lukuisia muita kisoja käytynä. Millä tavalla tämä viikko on nyt jotenkin erityinen? No mun mielestä tästä maratojakilpailusta tekee erityisen sen, että mä oon nyt tässä vanhimpien sarjassa ja tähän kuuluu tosiaan tämä orkesterifinaali, että pääsee soittamaan orkesterin kanssa tuommoista hienoa konserttoa. Niin se tekee mun mielestä näistä maratojista erityisen. Mikä siinä orkesterissa juuri vaan on niin mahtavaa? No se on kiva päästä soittamaan toisten ammattimuusikkojen kanssa ja siinä voi luoda niin kuin yhdessä semmoista musiikkia ja muutenkin orkesterin kanssa pääsee harvemmin soittamaan, niin se on tosi hieno kokemus. Tämä Beethovenin 3. pianokonsertto, jota sä soitat, on teos, jonka Beethoven sävelsi itselleen tämmöiseksi oikein näytösluonteiseksi bravuurikappaleeksi. Millä tavalla se näkyy ja kuuluu tässä musiikissa? No sen piano-osuudet on todella näyttäviä ja varsinkin heti se aloitus on tosi semmoinen niinku no se on todella vakuuttava ainakin ja sitten siinä on paljon kaikkia nopeita kuvioita ja trillejä ja muita teknisiä seikkoja, mitkä tekee siitä semmoisen näyttävän bravuurikappaleen. Ja miten tämä konsertto mielestäsi sopii juuri sinun soitettavaksi? No mä tykkään siitä tosi paljon ja mä valitsin sen, koska mä jotenkin koin, että joku siinä semmoisessa vakavuudessa ja tunnelmassa on semmoinen, minkä mä haluan itsekin niin kuin koettaa tuoda esiin mun soitolla.